matchupi nyt Osa Kane ja Marttisen välillä. Innamaa lähtee kuitenkin haastamaan, syöttää Holyfieldille vasempaan kulmaan, jonka kolmonen menee ohi, mutta siellä on juuri tämä taistelupari Osa Kane. Nuhu vastakkain ja tällä kertaa Osa Kane pääsee helposti ohi Nikulasta ja näin puolustus liikkuu. Ja lopulta siellä Osa Kane, Järvi vastaan Nuhu. Järvi löytää Osa Kane, Osa Kane kurin alta, ei onnistu, Sigurdilta hyvä puolustus, mutta Osa Kane saa vielä oman hyökkäyslöypallonsa ja pääsee jälleen kerran vapaa heittoviivalle. Pyytää Malkkonia screeniin. Vehmanen jälleen, Vehmanen keskeltä, Vehmanen floatteri, mutta se olikin syöttö Osa Kanelle. Ja Osa Kane laittaa Vehmasen syötöstä 2. Nikula, hyvä harjoitus Inamata vastaan ja Osa Kane sanoo ei. Osa Kane vastaan Perttu. Ja korkealta helposti Osa Kane Junior laittaa 2. Sarsavit siellä hienosti splittaa korealainen puolustuksen ja antaa Osa Kanelle ja Osa Kane laittaa palloa alaspäin. Siegler steppä 3, mutta se on helppo blokki Osa Kanelle. Siegler lähtee puolestaan haastamaan Osa Kanelle ja tällä yrityksellä Siegler vie Osa Kanelle pidemmän korin, kun Osa Kanelle juoksee keskikaistaan ja helposti 2. Hyvin juoksee perinteisesti vitospaikan keskikaistaan. Perttu vapana, Perttu takarautaan ja Osa Kanelle levy pallossa. Malcolm vastaan Siegler, Malcolm haastaa. Hei toi, mutta Osa Kanelle levy pallossa, Osa Kanelle rikotaan ja Osa Kanelle vapaa heitto viivalle. Osa Kanelle vastaan laiteen. Osa Kanelle ei kuitenkaan lähde itse haastamaan, vaan pelaa palloa ulos. Vehmäselle Vehmänen, joka taituroi, korkealta lähtee heitto. Pelkää sinne saanuhun heidon torjuntaan, mutta Osa Kanelle siivoo. Roska tsäkkiin ja laitetaan Tommi Lehtonen. Jälleen nuostaan Malcolm Osa Kanelle. Hakamaan Osa Kanelle. Sarsovic Osa Kanelle, Osa Kanelle vapaata tilaa. Marttinen tulee kuitenkin tulee siihen eteen, mutta se Osa Kanelle haittaa. Osa Kanelle hyvin pyörättää siinä ja 2. Ei löydy korihalta pysäyttäjää Osasumuen Osa Kanelle Junior. Malcolm 5 sekuntia enää karvaskilla hyökkäys aikaa ja Osa Kanelle korkealta ja kovaa. Sen lisäksi myös liigaringissä ja reeneissä mukana ja sitten tulee myös minuutteja ihan kodisliigassakin. Niin. Mutta mihin mennään sitten, kun mennään toiseen päähän? Okkojärvi tarjoilee ja Osa Kanelle Junior lyö pallon alas sieltä. Eli siinä jälleen Niskanen lähtee nostamaan siitä, mutta jälleen kerran tässä nähdään sitten Osa Kanelle Junioria. Mitä sieltä nyt sitten loihditaan tähän kertaan. Piilille pakottaa siinä Karvonen syöttöä. Ja nyt sieltä tulee sitten torjunta Osa Kanelle Juniorilta. Ventoniemi uudemman kerran ei onnistu. Ja Hilliard vie levypallon itselleen. Saintila ei onnistu tällä kertaa viimeistelemään tuota 2 suoritusta, mitä tekee Sarsevic. Laittaa sinne sisään vaikean syötön ja tätä miestä rikotaan vielä. 2 ja vapaa heitto siinä Osa Kanelle Juniorille luvassa seuraavaksi. Ja hänelle tähän matsiin 12. Näin nopealla otannalla niin on kyllä todettava, että Osa Kanelle Juniorilla on paljon sellaisia ominaisuuksia, mitä hyvällä isolla pelaajalla on. Ja Karhu selkeästi jäädyttää peliä. He tietää, että heidän ei tarvitse tehdä välttämättä yhtä koria enää tänään. Että voittavat, niin toisaalta myös tämä toimii, että heitetään, jäädytetään vähän peliä, hyökätään koria, heitetään, saadaan se hyökkäys levypalloon. Odoms pistää sinne pallon ylöspäin, mutta tuon käy sitten Jeffrey Garrett poistamassa ja toisessa päässä Osasunwen Osa Kanelle Junior pistää palloa alaspäin. Alanen toisessa päässä Sarsevicia vastaan, mutta hänet käy tyllysti poistamat sitten Osa Kanelle Junior tästä tilanteesta. Siinä Karhubasket repäisi alkuun hivenen, mutta nyt on sitten peli tasan 14-14, kun Osa Kanelle Okkojärvi ja tuosta sitten hyökkäyslevypallo Osa Kanelle Junior ja pallo sisään. Bojan Sarsevicin
heitto ohi, Osage Junior hyökkäyslevy pallossa ja näin Kalle Peltonen upottaa sitten 3 pistettä. 3 pisteen ero aina vain, minuutti 10. Otto Järvi kohti koria. Ja sinne sitten hyökkäyslevy pallo, Osage Junior ja 2 pistettä. Oli aika upea suoritus kaiken kaikkiastansa. Toki joku voisi sanoa, että helppohan se on, kun on noin pitkä, mutta kyllä mies kyllä ponnistaakin jonkun verran. Siellä on sitten Osage Junior vastassa, että katsotaan miten nyt käy. Osage ottaa siitä levypallon ja viimeistelee riparit sisään. Pyrintö valkkaa aika hyvin, että ketä yksi vastaa, yksi matchuppeja vastaan he haluaa mennä. Ja nyt on menty Holyfieldia vastaan. Osage. Ja vajaa 2 minuuttia siis toista kymppiä jäljellä. Osage menee sieltä skiissistä ohi, että heilattaa. Käsittämättömät mitatomaa, niin kuin tuo hapitus näyttää tuossa numero 7 tuossa vapaaheittoviivan tuntumassa. Ja nyt mennään sitten, siinähän näyttää myös omaa kyvykkyyttään, että pystyy blokkaamaan tuosta Joonas Lehtorannan suorituksen. Ja myös Mäntynen Kouvoilta. Hilliard asuttaa siinä hirvosta ja loppujen lopuksi sitten siinä käy Osage ottamassa. Ja Mäntynen sanoo, että älkää tulko tielle. Syöttää Nymanille ja tuohon pääsee sitten blokkihirmo Osage. Hirvosen heitto menee ohi ja siellä on Syrjämäki sitä palloa, hyökkäyslevypalloa hamuamassa. Ja tuossa sitten Hilliard syöttää ja Osage päättää. Tuo on se erittäin kovan prosentin heitto, minkä Osage tässä esittää. Väliike heittää kuitenkin ohi. Innamaa tulee hyvin levypalloon, mutta Hänninen sen ottaa. Kevin Brazy Davis. Airenne. Ja tänne ei tulla. Minun keittiöni ei tulla, ilmoittaa Osasummen Osage. Tyly stoppi siinä. Joukkueen johta kavennee näin 2 pinnaan. Noin. No helppoa, kun sen osaa. Hieno yhteistyö Sarcevic Osage. Innamaalle hyökkäyspää levypallo. Osage aivan vapaana. Puolimatkan 2. Toinen vastaava onnistuminen tähän kamppailuun. Vehmanen. Ai mikä syöttö. Katse toiseen suuntaan ja sen jälkeen lattian kautta loistavasti leikkaavalle Osagaelle. On kyllä kova kaveri tämä nuori, vasta 22-vuotias. Garrett Jr. Aidentelta hyvää puolustamista. Malcolm Sarcevic on vapaana. Ei ota tuota 3. Osage pyytää palloa sisään ja lyö sitä sitten vastustamattomasti alaspäin koriin. Kyllähän tuo voi sanoa, että on se paras tapa viimeistellä korin läheisyydestä. Aika harvalta se onnistuu sillä tavalla kuin tältä 22-vuotiaalta jättiläiseltä. Mittaa 2.06 ja todellakin valtavan pitkät kädet siihen sitten vielä bonuksen. Katsotaan, minkälaiset sentteriliikkeet sieltä löytyy. Löytyy tyylikkäät liikkeet. Pieni harhautus toiseen suuntaan ja sen jälkeen tuollainen toinen ja saataisiin yleisöä lehtereille. Onnistuuhan se seuranti tietysti näinkin TV-kuvan välityksellä. Hieno päätypeli Vehmanen Osage. Ja erinomaisesti Nikkarinen painaa paineistaan siinä. Ja nyt jälleen pelataan Osagealle sinne korin läheisyyteen. Tällä kertaa hän onnistuu ja pääsee vielä vapaaheittoviivalle. Mutta helpolla ei Nokia, ei anna mitään tällä hetkellä kyllä kauhean pelaajistolle, ei missään nimessä. Erittäin aktiivista puolustusta on nähty tämän ensimmäisen 9 minuutin aikana. Keltapaitaiselta Saijassa 19 pistettä kotijoukkueen 39 vastaan. Kuka olisi uskonut? Toivonen Osage! Ja sieltä tulee jälleen kori ja jälleen tulee virhe päälle. Nyt Karhu pystyy tätä miestä hyödyntämään ja hän on nyt paiskannut pallon 2 väkevästi koriin ja päässyt kummallakin kerralla vielä sitten vapaa heittoja suoraan. Sarcevic. 5 sekuntia heittokellossa. Sarcevic tietää tämän. Loistava passi ja jälleen kerran numero 7 kurittaa kotijoukkuetta 2 pisteellä ja vielä bonusvaparia päälle. Joukkuevirheitä 5 kotijoukkueella Osage tänään. 6 piskassa ja Portugalissa vielä Benficassa viimeisimmänä pelannut Hilliard. Ei tuossa tilanteessa
onnistumisen asti pääse. Nyt siellä sitten nukahtaa puolestaan puolustus ja näin loistava passi tavoittaa Holyfieldin ja 2 pistettä Karhulle lisää. Ero 14. Palloskriinin Osaka Juniorilta ja nyt sieltä sitten löytyy vapaa pelaaja. Hienosti Hilliard hakee sieltä Innaman heitto ohi. Osaka Junior ottaa levypallon ja laittaa tuon vaikean pallon koriin. Se on kova kori tuo, ero 9 pisteeseen ja näin siellä sitten Gibson käy tuomariston suuntaan keskustelua Jan Iidisin kanssa siitä, että mitä. Ja näin ollen Kauhajoki pääsee sitten hakemaan kavennusta tähän otteluun. Ja sieltä tulee sitten Sarsevicin ajo, mutta irtopallo jälleen Osaka Juniorin käsiin. Ja kyllä tämän miehen ulottuvuus on tällä. Nyt on sitten Toivosen pakko ottaa tämä heitto. Ei, hän hypyttää siinä ison miehen edestään pois ajan loppuun asti. Mutta hänet riistoon aseista. Ja siitä Osaka Junior! Ja näin sitä lyödään. 2 sekuntia jo omasta päästä lyödään pallo toisessa päässä alas. Ero 7 pisteeseen. Nyt monta onnistumista. Tässä nähdään. Toivonen ei saa nostettua palloa sitten. Sarsevic näkee, että sinne vaan. Ja sieltä sitten... Badam! Sarsevicille vähän pääsee siinä antamaan kättä tuohon passiin. Kotijoukkueen nyt on jälleen Osaka Junior hyökkäys levypallossa. Kaikki hiitot tuonne vähän kauemmas kuin päätyy. Toivonen hänet sinne sulkee selkänsä taakse, mutta vain niin ulottuva on tuo peli. Pelaajan numero 7, että onnistuu. Ottaa Sarsevicille. Ja näin loistavasti Hilliard lähtee leikkaamaan ja Osaka näkee tämän. Laittaa passin sinne oikea-aikaisesti. Siinä tyylikäs yhteispeli tältä kolmikolta Sarsevic Osaka. Rannikko. Pallo high postiin Jeremiah Woodille. Rannikko odottaa, että Koivisto yrittää vapautua, mutta Niskanen rikkoo screeniä ja riistää. Niskanen haastaa ilmojen. Teille on Saga! Loistava alku Karhulta ja nimenomaan hyvä paine rannikossa ja sen jälkeen Niskanen tosissaan rikko screen. Saga, Osaga, Järvelle, Järvi löytää Osagan, Osaga pystyy viimeistelemään pelitasoihin 46. Malcolm Osagalle, Osaga, Niskanen, Korinalle, Osasumuen, Osaga! Nyt vuorostaan Vilpas vähän se. Sarcevic. Malcolm, ilmojen teille Osaga! Hyvä toteutus vuorostaa Karhubasketilta. Sarcevic haastaa itse. Sarcevic, Korinalle, Osaga. Saa pallon kiinni, mutta vähän päätyrää väärällä puolella ja Stevens torjuu. Osaga, okei! Mahtava kori nuorelta mieheltä. Screenia tarjoaa Osaga. Sarcevic saa vaihdon aiheutettua. Uutta screenia. Sarcevic rullaavalle Osagalle! Upea rullaus. Ahtaassa tilassa saa pallon Niskaselle. Hyvä myöhäinen vaihto Vilppaalta Antti Niskanen. Rautoihin levypallo Osaga. 2 pistettä Osaga. Siinä on 2 kertaa Kauhajoki juossut tyhjälainen palloskriini Osakan kanssa. Pyytää Osagalta screeniä. Screeni vaihdetaan Malcolm vastaan Griffin. Pallo syvälle. Hyvä asema Osagalta. Hyppyttää Stevensia ja onnistuu. Kaunis liike. Ja nyt ei pystynyt Salo auttamaan tuossa palloskriin tilanteessa oikeastaan kenestäkään, kun Antti Niskanen on vaihdossa. Koivistolle kovin mieluisia. Sarcevic ilmojen teille Osaga. Tämä on oikeasti nyt Vilppaan puolustukselle ongelma. Kyllä näin on ja nyt ei pysty auttamaan. Nyt Osaka luo erittäin hyviä syviä rullauksia ja sitä kautta aukeaa paljon tilaa. Malcolm. Katsoa mitä tarjolla lähettää pallo Sarcevicille. Sarcevic vastaan Stevens. Pallo sisään. Osaga upea asemaa! Ja laittaa Griffinin julisteeseen! Mistä tää ei oo tullut? Joo, nyt pelaa Osakaa erinomaista ottelua. Molemmissa pääs kenttää. Loistava energia. Jeremiah Wood. Menettää! Osaga riistää! Jared tulee tekemään kenttää ahtaaksi. Wood lähemmäksi päätyrajaa. Yrittää hyppyyttää Osagaa. Ei onnistu tällä kertaa irtopallokamppailuun. Voittaa lopulta Karhubasket kuin Jeremiah Wood virheessä. Se on Woodille vasta toinen virhe. Jälleen pääsi aika lähelle, mutta ei tavallaan sillä tavalla, että aikaisemmin on kyllä päässyt. Eli Osaka ei pysty tekemään Woodille asiat vaikeiksi. Woodilta tekee sellaisia asioita, mitä Ivens halusi hetkellisesti palloa sisään, mutta lopulta hyökkäys aikaa näin 5 sekuntia. Rannikko vastaa Colin Malcolm. Screen vaihdetaan Rannikko. Osagan iso kouraan! Malcolm! Lattia kautta Garrett! Jeffrey Garrett Jr. onnistui. Koivisto vastaan Sarcevic. Koivisto ja Osaga!
tulee ja poistaa tämänkin. Jeremiah Woodilta Hilliard vastaan Kivimäki. Hilliard. Ei, levypallo Saga! Sarcevic. Lailkojen välistä terve, mikä vastaa. Siinä sitten Sarcevic. Se oli taas maailmanluokan syötte. Upea vastaus Bojan Sarcevic ja osa Summeno Saga ilmojen teille. Hei. Vapaan kolmosen, niin se olisi hieno suoritus. Osaga riistossa, Osaga! Loppuun asti! Osaga. Se oli hyvä startti Karhulle tälle neljäsen sen omille. Niskanen. Osaga juoksee keskikaistaa! Osasummuen Osaga! Ja ero kaventuu nyt yksi numeroiseksi. Täydellinen startti Karhu Basketille ja Merenon otti kengän pois tässä välissä. Erinomainen startti ja suuri muutos tuohon Karhu Basketin penkkiin ja kehon kieleen. Kolme ottelupalloa tähän Panteriin. Sarcevic! Ei, levypallo Osaga! Osaga! Ja nyt puuttuu vielä se aikalisä. Pelaajavaihtoja Griffin Kivimäki kentälle, Rannikko ja Jeremiah Wood vaihtoon. Rannikko on tämän tilanteen jo ajoissaan. Jos tämä tilanne vaihdetaan, Kivimäki vastaan Malcolm. Kivimäki ja Osaga poistaa! Pitkät kädet kaverilla. Oli siinä ollut Juho Lennonen, oli kyllä tuossa keskellä aivan vapaana. Aato Kivimäki olisi voinut heittää sen sinne. Ja nyt se aikalisä tulee. Tällä kertaa Amerikan lainaa. Ei kuulunut Malcolm. Ilmojen teille on Saga! Karhu on päässyt nyt 3-3 hyökkäyksistä peintiin, joka hyökkäys levypallosta ja nyt viimeisen kerran kenttää juoksemalla. Hyvä energinen alku ainakin hyökkäys pääsi kotiin. Malcolm. Vastalla Darren Griffin. Malcolm hakee Osagan! Kori hyvä virrekaapa päälle! Nyt Karhu Basket pystyy luomaan Colin Malcolmille tilanteita, missä hän pääsee vauhtiin. Vauhtiin hyökkäämään joko Griffinia tai Nelosta vastaan, jolloin on hyvin vaikea puolustaa. Tämä on itse asiassa se Karhu Basketin ikään kuin voittava matchup, mitä on odotettu. Malcolm tuomaan palloa ylös. Malcolm hakee Osagan! No niin, tulihan se sieltä! Siinä edelleen 4-5 palloscreen. Se tuottaa Vilppaalle ongelmia. Karhu Basket Hilliard! Malcolm löytää Osagan! Osaga ihmettelee, että miksei and one anneta, kun ehkä siinä vähän käsivartta hipaa.